Moikka! Mä oon Ilona Mäkinen, mä olen enneagrammi-ohjaaja ja tällä videolla puhun lyhyesti vähän siitä, että mitä nämä enneagrammityypit on. Eli enneagrammissa tosiaan ihmiset jakautuu 9 eri persoonallisuustyyppiin ja näitä persoonallisuustyyppejä kuvataan numeroilla 1–9. Eri yhteyksissä näille tyypeille on voitu antaa myös erilaisia nimiä, koska voi olla helpompi jonkun 1 tai 2 sanan nimestä muistaa, että mikä näistä tyypeistä nyt olikaan mikä ja mitä näissä kaikissa niin kuin, oli meneillään. Mutta se, mikä on niin kuin yleisesti käytössä ja kaikilla sama, niin on nämä numerot. Ja nämä numerot ei ole mitään tämmöisiä niin kuin, mitään paremmuusjärjestysnumeroita, ne on vaan ihan, jotta pystytään erottamaan nämä tyypit toisistaan. Ja näillä kaikilla 9 enneagrammipersoonallisuustyypillä niin on hyvin selkeitä semmoisia omia tiettyjä ominaisuuksia, joka on niin kuin, sen persoonallisuustyypin vähän niin kuin ytimessä. Ja käytöksen tasolla monetkin tyypit saattaa näyttää hyvin samankaltaisilta. Voi olla, että se toiminnan taso on eri tyypeillä hyvin samankaltaista, mutta se, mikä siellä meissä niin kuin sen toiminnan takana tapahtuu, se miksi me tehdään, mikä se on se meidän motivaatio, mikä se on se meidän ajuri, niin se on se, mihin tämä enneagrammi keskittyy enemmän. Eli se, että meitä ei niinkään kiinnosta se toiminnan taso, että se käytöksen taso, että mitä tehdään, vaan se, että miksi. Minkälainen mekanismi meissä käynnistyy, minkälainen ajuri meitä ajaa tekemään jotain tai välttämään jotain ja näin. Ja nämä on yleensä hyvin erilaiset eri enneagrammityypeillä ja samaten myöskin sitten niin kuin eri enneagrammityypeillä on myös hyvin omanlaisiaan vahvuuksia. On monesti semmoisia, että mihin päin me niin kuin suunnataan sen perusteella, että mikä se meidän enneagrammityyppi on. Ja vaikka meillä on niin kuin tiettyjä vahvuuksia, jotka tulee sieltä meidän enneagrammityypistä, niin on hyvä erottaa se, että jos me ei olla kauhean tietoisia itsestämme, niin se meidän enneagrammityyppi on usein tämmöinen, siellä on paljon semmoisia suojaavia rakenteita, jotka me on elämän saatossa niin kuin rakennettu suojaamaan sitä meidän sisintä omaa itseämme. Niin semmoiset asiat, jotka niin kuin vaikuttaa vahvuuksilta sen enneagrammityypin perusteella, voikin olla semmoisia meidän vähän niin kuin suojamekanismeja, vähän semmoisia pakonomaisia juttuja, mitä me toistetaan. Ja ne ei välttämättä tee meille loppujen lopuksi hyvää. Ja sen takia, kun sen oman enneagrammityypin kautta, kun me tarkastellaan itseämme, niin me opitaan erottamaan sitä, että hei, että mikä tulee siitä meidän, niin kuin, puhutaan tämmöisestä egokonstruktista, eli siitä se on nimenomaan se persoonallisuuden taso. Se on se meidän enneagrammityypin stereotyyppiset toiminnat ja ajatukset ja tunteet ja tämmöiset. Ja mikä tulee sitten sieltä, että keitä me aidosti ollaan, mitä me aidosti halutaan, mikä se on siellä meidän niin kuin sisällä. Näin. Katsotaan nopeasti vähän kutakin näistä 9 enneagrammityypistä. Enneagrammityyppi 1. Ykköset on monesti hyvin tämmöisiä tietyssä mielessä niin kuin, en nyt sanoisi tiukkoja siinä mielessä, että niin semmoisia tiukkoja, vaan ehkä niin kuin tiukkoja itselleen, hyvin kriittisiä itseään kohtaan, voi olla kriittisiä myös muita kohtaan. Ja sitä ajaa semmoinen tarve olla hyvä ja kunnollinen, ja että olenhan minä hyvä ihminen, vähän niin kuin moraalisesti ja eettisesti, olenhan minä hyvä ihminen. Ja ykkösillä on usein
semmoinen hyvin vahva oma moraalikoodisto siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja sitten semmoinen uskomus, että kun minä teen tämän oman moraalikoodistoni mukaisesti oikein, niin silloin minä olen tämä hyvä ihminen. Vastaavasti sitten tämä ykkösten moraalikoodisto ei välttämättä mene yksi yhteen vaikka jonkun yhteiskunnan moraalikoodiston kanssa, vaan se on niin kuin ykkösillä on hyvin, hyvin selkeä yleensä semmoinen omasisäinen. He pystyvät niin kuin saman tien sanoa, että oliko joku asia oikein, oliko joku asia väärin. Ja sen lisäksi, että he pyrkii itse aina toimimaan sen niin kuin oman moraalikoodistonsa mukaan niin kuin oikein, niin monesti ykköset katsoo myös muita ihmisiä silleen, että toimiiko muut ihmiset oikein vai väärin. Ja ykköset usein haluaa, että asiat tehdään oikein, mutta myös silleen hyvin ja laadukkaasti, tiettyjen sääntöjen mukaisesti, tiettyjen prosessien mukaisesti. Monet ykköset kiinnittää paljon huomiota yksityiskohtiin, välillä jopa ihan niin kuin liiallisuuksiin asti, eli että hiotaan vaikka jotain esitystä ihan viimeiseen asti, on semmoinen täydellisyyden tavoittelu, ja ykköset yrittää ehkä niin kuin ihan loppuun saakka saada sen niin kuin, täydelliseksi, mutta sitten siinä on aina semmoinen, että kun vähän semmoinen, että mikään ei koskaan ole täydellistä, niin sit siihen ykköset saattaa jäädä semmoiseen loopiin, että he niinku tavoittelee sitä täydellisyyttä, mutta ei koskaan voi saavuttaa sitä, mikä sitten aiheuttaa semmoista sisäistä ristiriitaa. Ykkösillä voi olla vaikeutena rentoutuminen ja semmoinen hauskanpito, koska ykkösillä on yleensä hyvin vahva semmoinen käsitys, että ensin niin kuin työ, sitten ehkä vähän lisää työtä ja sitten se huvi ei ole kauhean korkealla siellä prioriteeteilla. Ja ykköset saattaa tuntea huonoa omaa tuntoa siitä, että jos he niin kuin, pitää hauskaa, saattavat myös niin kuin, kokea vähän niin kuin katkeruutta muita kohtaan, että miksi noi muut pitää hauskaa, kun meillä on vielä velvollisuuksia, mitä pitäisi niin kuin saada tehtyä. Tämä ykkösistä. Kakkoset on monesti hyvin auttavaisia ja pyrkii ehkä niin kuin miellyttämään muita, pyrkii auttamaan muita. Kakkoset usein tekee muiden puolesta hyvin paljon asioita, aika lailla silleen, näennäisesti ainakin pyyteettömästi. Ja kakkosilla usein onkin semmoinen, he itse kokee, että pystyvät aistimaan muista ihmisistä, että mitä se toinen ihminen tarvitsee, ja sitten he pyrkii täyttämään sen tarpeen. Ja täällä on usein taustalla semmoinen ajuri tai motivaation kakkosilla, että he kokee, että jotta he olisi arvostettuja ja pidettyjä ja tarvittuja ihmisiä, niin heidän pitää vähän niin kuin auttaa muita. Ja voi olla myös vähän semmoista vastavuoroisuuden odotusta, että nyt kun minä aina autan sinua, niin kyllähän sinäkin sitten autat minua. Ja kakkosille just tämmöiset, niin kuin, monesti ihmissuhteet on tosi tärkeitä ja semmoiset henkilökohtaiset suhteet, henkilökohtaiset asiat on hyvin tärkeitä. Ja se, mikä kakkosilla sitten voi olla vaikeutena, on se, että kun antaa niin paljon itsestään muille, niin voikin olla, että unohtaa ne omat tarpeensa. Unohtaa sen, tai ei kiinnittäisi huomiota siihen, että mitähän minä itse oikeastaan tarttisin. Ja sitten jos siihen kiinnittää huomiota, niin kakkosten on ihan tosi vaikea pyytää. Siellä tulee paljon pelkoa siitä, että mitä jos se toinen kieltäytyy, mitä jos minut torjutaan, ja se on niin kuin kakkosille hyvin aivan semmoinen, niin kuin, tuntuu melkein, että niin kuin tuhoutuu, että jos tulee torjutuksi. Ja sen takia se niin kuin avun pyytäminen ja tietysti mielessä myös avun vastaanottaminen on monille kakkosille tosi vaikeaa. Välillä kakkoset, kun henkilökohtaisuus on niin tärkeää, niin voi olla myös se, että ottaa semmoisetkin asiat henkilökohtaisesti, mitkä ei oikeastaan ehkä ole henkilökohtaisia, ja tämä saattaa aiheuttaa sitten niin kuin skismaa tai ristiriitoja vaikka jossain ihmissuhteissa.
Kolmoset, ää, kolmoset on yleensä hyvin tavoiteorientoituneita. Heillä on paljon usein niin kuin mielessä asioita, joita he haluaa saavuttaa, asioita, joita he haluaa suorittaa. Ää, ja heillä, heillä on niin kuin monesti myöskin semmoinen tarve näyttää menestyviltä, että he haluaa, että ulkopuolelta heidät nähdään niin kuin menestyvinä ihmisinä, suosittuina ja menestyvinä ihmisinä. Ja kolmoset yleensä tekee myös tosi paljon töitä sen eteen, sekä niiden niin omien tavoitteidensa eteen, että myös sen eteen, että heidät nähtäisi tämmöisinä niin kuin menestyvinä. Ja se, että mitä se menestyvänä oleminen tarkoittaa, niin ei ole taas niin kuin yksiselitteinen asia, vaan kolmoset on hyviä aistimaan sen, että mitä heiltä odotetaan missäkin tilanteessa. Eli he on vähän tämmöisiä niin kuin kameleontteja. He pystyvät muovautumaan ympäristön odotusten mukaisiksi. Eli jos he aistii sen, että no niin, että näyttääkseni suositulta tai menestyvältä tässä sosiaalisessa kontekstissa minun pitää tehdä tämmöisiä asioita tai minun pitää näyttää tämmöiseltä, niin monesti kolmonen muovaa itsensä tekemään niitä asioita ja näyttämään just semmoiselta. Ja tämä saattaa sitten johtaa kolmosilla siihen, että koska he mukautuu niin paljon siihen muiden odotuksiin, siihen, että miltä heidän pitäisi näyttää, niin heidän voi olla tosi vaikea niin kuin pysähtyä ensinnäkin, koska pitää niin kuin olla tekemässä, pitää olla suorittamassa, mutta myös se, että pysähtyy itsensä äärelle, koska se, kun mukautuu toisen tai toisten odotuksiin niin paljon, niin sitten voikin jäädä semmoinen pelko, että no, mitä minussa on minua, että löytyykö täältä minun sisältäni mitään ja kuka minä itse oikeastaan olen. Ja joillain kolmosilla voi olla ongelmia myös niin kuin muodostaa tunnetason yhteyksiä. Kolmoset on usein hyvin tunteellisia ihmisiä, mutta joko niin kuin se, että ympäristö odottaa, että tunteita ei näytetä, tai sitten kolmoset saattaa kokea, että tunteet vähän niin kuin hidastaa heidän tahtiaan, ei ole tämmöisiä, tunteet eivät ole virtaviivaisia, niin voi olla, että sen takia kolmoset ei niin kuin oikeastaan lähde siihen tunteeseen mukaan tai oikeastaan niin kuin sillä tunnetasolla välttämättä sitten niin kuin muodosta niitä yhteyksiä. Ää, nelosia, nelosia kuvaa semmoinen hyvin vahva ja hyvin syvä, hyvin intensiivinen oma sisäinen tunnemaailma ja myöskin hyvin voimakkaat tunnekokemukset. Nelosilla ää, monesti niin kuin tunnekokemukset, he oikein niin kuin kasaa niitä ja kerää niitä ja tykkää siitä, tykkää velloa oikein niissä ää, ja tavallaan saa sen niin kuin sisällön siitä voimakkaasta tunteesta. Ja ää, ää, nelosille kaikki semmoinen niin kuin kädenlämpöisyys ja vähän semmoinen arkipäiväinen voi olla aika niin kuin kammotuksia. Et neloset kaipaa yleensä hyvin niin kuin syvää merkityksellisyyttä, niin kuin sitä, että ihmiset olisi autenttisia ja totuudenmukaisia, ja sitä, että voidaan niin kuin muodostaa intensiivisiä yhteyksiä muihin, tai sitten niin kuin, muuten, että jossain tilanteessa tai asioissa on sitä intensiteettiä. Että semmoinen intensiteetti on, mikä niin kuin monesti kuvaa nelosia. Ja nelosilla, nelosilla on myös semmoinen, että he niin kuin tavallaan kokee, että he on niin kuin hyvin yksilöllisiä, he haluavat tulla myös kohdatuiksi hyvin yksilöllisinä omina itsinään, mutta sitten siellä voi olla myös semmoinen olo, että koko ajan jotain puuttuu, että vähän niin kuin, että minä en ole ihan tarpeeksi, että jotain, vähän semmoinen pieni niin kuin kaipaus koko ajan, vähän semmoinen, että nyt joku ei ole nyt ihan kohdillaan. Ja nelosilla voi
vaikeutena olla se, että tosiaan, että kun ne tunnekokemukset on niin isoja ja niin voimakkaita, niin sitten neloset saattaa jäädä niihin vähän jumiin. Ihannetilanteessa, kun meille tulee tunnekokemus, niin se tunnekokemus tulee. ää, Me ollaan sen tunteen kanssa, me käsitellään se tunne, me tunnetaan se tunne ja sitten se tunne menee pois. Mutta nelosilla saattaa olla, että he jää niinku jumiin siihen tunteeseen, joka voi sitten aiheuttaa sitä, että ei välttämättä pysty loogisesti ajattelemaan jotain tai järkeilemään jotain asiaa, vaan on siellä niinku tunteessa täysin jumissa. Myös semmoinen niin kuin vahva väärinymmärryksen kokemus on monilla nelosilla, että he kokee usein, että he ei tule ymmärretyiksi, mikä sitten niin kuin, voi niin kuin aiheuttaa ihan niin kuin ihmissuhteissa ongelmia, koska jos he kokee koko ajan, että he ei tule ymmärretyksi, niin se totta kai luonnollisesti hiertää sitä suhdetta, mutta myös sitten semmoinen, että neloset saattaa mennä semmoiseen melankolisuuteen, surumielisyyteen myös siitä, että heitä ei voidakaan koskaan ymmärtää, mikä saattaa sitten niin kuin liiallisuuksiin mennessään taas vaikuttaa siihen omaan elämään ja siihen, että miten vaikka niin kuin vuorovaikuttaa muiden kanssa. Sitten on vitoset. Vitosilla on hyvin vahva tarve tietää asioita. Ja monet vitoset onkin niin kuin tämmöisiä, voi olla hyvin niin kuin spesialisteja omalla alallaan. He voi olla, että he tietää niin kuin lähes kaiken tai kaiken jostain omasta niin kuin vaikka kiinnostuksen kohteestaan. Voi olla myös niin kuin laaja-alaisempaa tietämystä, mutta yleensä se tietäminen on semmoista, että vitoset tykkää kerätä sitä tietoa. Että ihan vaan se, että tiedän asioita, niin on vitosille hyvin stimuloivaa ja vitoset on hyvin paljon siellä omassa niin kuin päässään ja siellä omassa ajatusmaailmassaan ja niissä omissa ajatusrakenteissaan ja se niin kuin uuden tiedon lisääminen ruokkii sitä niin kuin rikasta ajatusmaailmaa, mikä siellä on. Ja vitosilla on tosi vahva tarve niin kuin kontrolloida omaa aikaansa ja omaa tilaansa. Eli se, että jos niin kuin, joku muu ihminen vaikka pyytää heiltä jotain, etenkin jos se liittyy tämmöisiin niin kuin sosiaalisiin tilanteisiin, niin vitosilla voi käynnistyä hyvin herkästi vähän tämmöinen niin kuin sisäinen kustannushyötyanalyysi siitä, että kuinka paljon joudun käyttämään energiaa, jos menen vaikka johonkin tämmöisiin illan istujaisiin ja semmoisiin, ja kuinka niin kuin paljon minulle jää sitä omaa aikaa, sitä omaa niin kuin yksin olemista ja semmoista niin kuin, ää, ei oikeastaan välttämättä niin kuin latautumisaikaa, mutta just sitä, että vitoset on aika tarkkoja siitä niin kuin, että tämä aika on minun aikaani, enkä halua, että kukaan vie sitä niin kuin pois. Se, mitä monilla vitosilla on vaikeutena, on se, että koska he on tosiaan hyvin vahvasti siellä niin kuin päässä ja siellä ajatusmaailmassa, niin voi olla, että sitten semmoinen niin tunnekokemusten välttely tai tunnekokemusten vähättely on semmoinen, että mitä niin kuin vitoset ei välttämättä, he pyrkii ehkä niin kuin enemmän semmoiseen loogiseen ja analyyttiseen kanssakäymiseen. Ja sitten se, että jos joku toinen yrittää kertoa vaikka jostain tunnekokemuksestaan, niin voi olla, että vitoset he ei niin kuin halua niin kuin kohdata etenkään muiden voimakkaita tunteita, mutta ei välttämättä myöskään voimakkaita tunteita itsessään, vaikka heillä on usein myöskin hyvin rikas ja hyvin voimakas oma sisäinen tunnemaailma. Ja myös se, että tosiaan se liikaobjektiivisuus, että siinä vaiheessa, että jos joku haluaisi vaikka vaan, niin kuin, että nyt kohtaamme tunnetasolla, niin sit voi olla, että vitoset meneekin sinne niin kuin, objektiiviseen, analyyttiseen maailmaan, ja sitten siinä tulee semmoinen, että nämä kaksi vähän niin kuin ei kohtaa. Vitosilla voi olla tapana myös vetäytyä, eli sitten kun heistä tuntuu, että heiltä niin kuin vaaditaan liikaa tai heidän resurssejaan yritetään niin kuin pyytää liikaa tai muut olettaa heiltä liikaa, niin vitoset saattaa vetäytyä. Että he vetäytyy joko fyysisesti omaan semmoiseen
kuoreen tai sitten vaan siinä tilanteessa vetäytyy ehkä enemmän sit sinne päähänsä, eikä ole enää sit läsnä siinä tilanteessa. Kutosilla sitten, kutosille on tyypillistä semmoinen, että he niin kuin, miettii, että mikä kaikki voisi mennä niin kuin pieleen, tai he ei oikeastaan edes välttämättä niin kuin mieti sitä, se vaan se tapahtuu automaatiolla, että he niin kuin näkee vaikka jonkun tilanteen, ja he heti tietää, että mikä kaikki tässä voisi mennä pieleen, ja miten siihen voisi varautua. Ja sitä ajaa semmoinen kutosten vahva tarve niin kuin olla turvassa. Ja he hakee sitä turvaa muun muassa niin kuin kyseenalaistamalla asioita, kyselemällä tosi paljon eri asioita, että silleen, että no mikä tämä on. He voi olla välillä hyvinkin vastakohtaisia, että he sanoo ensin jotain, ja sitten toinen ihminen vastaa siihen jotain, ja sitten tämä kutonen sanookin jotain ihan päinvastaista. Ja siinä voi olla just se, että he yrittää haarukoida, että onko se toinen ihminen luotettava, onko siinä niin kuin turvallista olla. Ja myös sitten semmoista, että tosiaan, että he pyrkii kartoittamaan, että no mikä kaikki tässä niin kuin voisi mennä pieleen, mikä kaikki tässä on uhka, mikä kaikki tässä on riski. Kutoset on myös hyvin niin kuin, hyviä sit juuri tämän takia niin kuin miettimään kaikkia eri skenaarioita ja vaikka töissä jos pitää miettiä, että mihin suuntaan pitäisi lähteä, mitä pitäisi tehdä, niin kutoset voi olla tosi hyviä toimimaan tämmöisinä niin kuin paholaisen asianajajina niin sanotusti ja tuomaan esiin just niitä, että no hei, että ollaanko me varautu tähän riskiin ja onko me otettu tämmöinen asia huomioon ja mitä me tehdään, jos tapahtuu näin. Se, mikä kutosilla sitten voi olla niin kuin vaikeutena, niin on semmoinen, että kutosten voi olla välillä tosi vaikea luottaa omaan itseensä ja siihen omaan vahvuuteensa. He saattaa pyrkiä niin kuin varmistelemaan vaikka muilta ihmisiltä, että oliko tämä mun päätös nyt, mikä päätös mun nyt kannattaisi tehdä, hakemaan sitä sieltä, että tavallaan se omaan auktoriteettiin luottaminen voi olla niin kuin monilla kutosilla vähän semmoinen, että he ei niin kuin, mielellään eivät tekisi sitä. Vastaavasti sitten taas ylipäänsä suhtautuminen auktoriteetteihin ja auktoriteettien kanssa toimiminen voi olla vaikeaa kutosille. Kutoset yleensä vaatii sen, että auktoriteetti on luotettava. Jos joku auktoriteetti vähänkään osoittaa epäluotettavuutta, niin kutoset yleensä niin kuin saman tien lopettaa tavallaan kunnioittamasta sitä auktoriteettia tai toimimasta sen auktoriteetin mukaisesti. Ja sitten myös semmoinen tietty epäilevyys, että kutosten voi olla, sen lisäksi, että voi olla vaikea luottaa itseensä, niin voi olla vaikea luottaa myös muihin ja vaikea luottaa niin kuin muiden ihmisten tarkoitusperiin. Ja voi olla sitten just, että semmoinen jos se menee liiallisuuksiin, semmoinen epäileväisyys, niin sitten se voi ruveta vaikuttamaan taas vaikka ihmissuhteisiin. Ja, tai sitten niin kuin semmoisiin, että sitten mikään ei koskaan niin kuin, tavallaan tuo riittävästi turvaa sille kutoselle, niin se semmoinen epäilys rupeaa pikkuhiljaa kyllä kalvamaan siellä ylipäänsä sitä olemista. Seiskoilla, seiskat on yleensä hyvin positiivisia ja semmoisia niin kuin innoissaan miettimässä, että mitä kaikkea kivaa tulevaisuus tuo tullessaan ja mitä kaikkea siistiä voisin ruveta tekemään. Ja näissä enneagrammi-jutuissa niin monesti niin kun ajatellaan, että olisipa kiva olla tuommoinen seiska, kun vaikuttaa, että niillä on niin hauskaa koko ajan, niillä on koko ajan jotain siistiä menossa. Mutta kaikilla näillä niin enneagrammityypeillä on ne ihan omat kyllä niin kuin vaikeutensa, että mikään tyyppi ei ole niin kuin loppujen lopuksi parempi kuin toinen. Että se mitä niin kuin ulospäin näkyy, niin ei kerro siitä, että minkälaisia mekanismeja siellä sisällä pyörii. Et seiskoilla esimerkiksi se semmoinen, niin kuin että koko ajan suunnittelee jotain uutta ja kivaa ja on niin kuin innoissaan asioista, niin sitä ajaa usein semmoinen niin kuin pelko tai sen välttäminen, että he ei halua kohdata ehkä mitään ikäviä tai negatiivisia asioita, koska siellä on usein semmoinen
sisäinen uskomus siitä, että jos menee sinne kurjuuteen, jos menee johonkin suruun, jos menee semmoiseen ikävyyteen, niin sinne jää jumiin. Ja jumiin jääminen on seiskoille semmoinen kauhistus, mikä niin kuin heistä tuntuu siltä, että he tuhoutuu. Joten monesti ulospäin seiskat on hyvin semmoisia tosiaan niin kuin positiivisia. Aina löytyy hopeareunus pilvestä, aina niin kuin löytyy jotain, mutta aina voi kääntää asiat positiivisin päin. Ja se, mikä seiskoilla sitten voi olla vaikeutena, niin on se, että kun niitä ideoita tulee niin paljon, on niin paljon kaikkea siistiä, mitä voisi tehdä, niin tässä hetkessä oleminen ja sen, mitä tällä hetkellä tekee, niin semmoisen saattaminen loppuun, jos ei ole jotenkin motivoivaa, niin voi olla niin kuin tosi vaikeaa niille seiskoille, vaan sitten niin kuin mieli lähtee jo jonnekin uusiin, että mitä teen seuraavana viikonloppuna. Ja vastaavasti se, että jos vaikka tänä viikonloppuna on jotain tosi siistiä ja se seiska on siellä läsnä, niin voi olla, että ei pystykään arvostamaan sitä niin kuin, että mitä kivaa siinä hetkessä on, koska se mieli menee jo sinne tulevaisuuteen ja siihen, että mitä kivaa seuraavaksi on tulossa. Se, että kun seiskat herkästi kääntää kaiken aina positiiviseksi, niin voi olla, että sitten jää huomiotta, että he ei niin kuin huomioi ollenkaan negatiivista dataa tai jotain huonoja puolia jossain asiassa, mitkä olisi ihan olennaista ottaa huomioon vaikka päätöstä tehdessä tai niin kuin miettiessä, että miten jossain ollaan tai mitä tehdään. Ja myös sitten semmoinen, etenkin niin kuin ehkä ihmissuhteissa, mutta myöskin niin kuin työelämässä, niin seiskoilla on vähän sitä, että niin kun keskittyy niin paljon siihen niin kuin positiivisuuteen ja siihen, että asiat olisi kivasti ja että käännetään asiat positiivisin päin, niin voi olla tosi vaikea käydä semmoisia hankalia ja vaikeita ja kivuliaita keskusteluja vaikka parisuhteessa tai töissä tai mistä ikinä. Sitten kasit on usein hyvin tämmöisiä niin kuin voimakastahtoisia, hyvin niin kuin toimeliaita, hyvin paljon niin kuin vievät asioita eteenpäin. Ja etenkin semmoisessa tilanteessa, että jos asiat on vähän epäselviä tai vähän kaauksessa, eikä kukaan oikein ota sitä hommaa niin kuin hoitaakseen tai tuo siihen mitään tämmöistä rakennetta, niin yleensä kasilla on semmoinen vahva impulssi, että hän niin kuin ottaa ohjat käsiinsä. Hän kertoo, että nyt tehdään näin ja nyt mennään noin ja unohdetaan toi, keskitytään tohon ja silleen, sinä teet näin ja sinä teet näin ja minä teen näin ja sitten homma on sillä selvä. Eli sieltä tulee hyvin vahvasti semmoinen, että jos ei ole johtajaa, niin kasi ottaa ohjat. Heidän ei välttämättä tarvitse olla niin kuin johtajia, koska he toimii ihan hyvin. Jos on niin kuin johtaja, joka tietää, mitä tekee ja on niin kuin ihan niin kuin kunnollinen johtaja, niin kasit on täysin tyytyväisiä yleensä tällaisen johtajan alaisuudessa. Mutta jos se on vähän semmoista kasin näkökulmasta vähän niin kuin heikkoa johtamista tai semmoista niin kuin löysää johtamista, niin kasi tosi herkästi, impulsiivisesti, alitajuisesti ottaa sen johtoaseman, lähtee kontrolloimaan sitä tilannetta ja viemään sitä hommaa eteenpäin. Ja kasit on usein myös hyvin suurisydämisiä ja suojelee etenkin ihmisiä, jotka kokee, että on heidän omia ihmisiään. Ja niin kuin samanlaisella semmoisella niin kuin suurella voimalla ja semmoisella suorasukaisuudella niin myös sit niin kuin, pitää huolta niistä omista ihmisistään. Se, mikä kaseilla on vaikeutena, niin on se, että voi olla, kasit on tosi suorapuheisia yleensä ja semmoinen tietty hienotunteisuus puuttuu, eli silloin kasit saattaa töksäytellä asioita, eikä tajuu oikeastaan edes sitä, että muut ei ehkä tajunnut, että se oli vitsi. Voi olla, että muut pitää sitä kasia jopa vähän pelottavana. Tämä on monesti semmoinen, että mitä kasi-ihmiset ei niin kuin itsessään tajua ennen kuin on niin kuin työstänyt itseään, että hetkinen, että totta, että mustahan tulee tämmöinen vaikutelma ulospäin, koska kaseille se on niin jotenkin, se tulee siitä isosta energiasta ja siitä semmoisesta, niin kuin, että halki poikki ja pinoa ja ei kursailla mitään turhia ja nyt vaan niin kuin tehdään tai itketään ja tehdään, niin se voi niin kuin muille ihmisille olla sit vähän semmoista niin kuin pelottavaa tai niin kuin, jopa, että jotkut kokee sen tosi töykeänä
tai niin kuin jotenkin semmoisena, silleen, että eihän nyt noin voi tehdä ja näin. Ja myös sitten semmoinen kaseella on vaikeutena myöskin usein semmoinen tavallaan sietää ehkä semmoista tiettyä heikkoutta itsessään ja muissa, koska se niin kuin vahvana oleminen on niin voimakas kaseilla, niin se niin kuin, kaiken tämmöinen haavoittuvaisuuden näyttäminen tai kokeminen on kaseille vähän semmoinen, että että tämmöiseen en lähde, mikä saattaa sitten vaikuttaa vaikka niin kuin ihmissuhteissa siihen, että kasilla saattaa olla ne muurit niin ylhäällä, että toinen ihminen ei saakaan sit vaikka sitä yhteyttä luotua kunnolla. Sitten on vielä ysit. Ää, ysit on yleensä hyvin tämmöisiä niin kuin sovittelevia ja rauhaa rakentavia ja semmoisia tietyssä mielessä niin kuin myös mukautuu siihen, että mitä niin kuin muut haluaa. Ei samalla tavalla kuin kolmoset, eli ysit ei niinkään muovaa itseään, mutta he vaan niin kuin menee mukana. Et jos joku haluaa tehdä jotain, niin ysit yleensä on silleen, lähtee mukaan ja on silleen, että okei, joo, tehdään vaan näin. Ja Yselle on yleensä hyvin tärkeää se, että asiat on niin kuin rauhassa ja tasapainossa ja harmonisesti, että ei ole konflikteja. Konfliktit on Yseille tosi vaikeita. He ei halua niin kuin mennä konflikteihin, ei halua olla osallisina konflikteissa, mikä sitten tosiaan ilmenee sillä, että he pyrkii aina niin kuin kuulemaan kaikkien näkökannan ja löytämään semmoisen yhteisen sävelen ja semmoisen niin kuin kompromissin jotenkin, niin kuin, että kaikilla olisi hyvä olla. Ää, Se, mikä Yseille on tosi vaikeaa, on ein sanominen. Eli koska tosiaan se, että Yseistä saattaa tuntua, että jos sanoo ei, niin se luo konfliktia ja konflikti aiheuttaa sen, että niin kuin yhteys muihin ihmisiin katkeaa. Niin semmoisissakin tilanteissa, missä Ysi ei oikeastaan ehkä haluaisi tehdä jotain, voi olla, että häneltä pyydetään, että tekisitkö tämmöisen, ja se Ysi ei haluaisi sitä tehdä, mutta koska se ein sanominen on niin vaikeaa, niin sitten Ysi myöntyy. Ja tämä saattaa johtaa Yseillä sitten semmoiseen passiivis-aggressiiviseen, semmoiseen hyvin jääräpäiseen, hienovaraiseen, mutta hyvin passiivis-aggressiiviseen ja jääräpäiseen niin kuin olemiseen. Et voi olla, että he on sanonut kyllä, että he tekevät jonkun asian, mutta sitten he vaan ei tee sitä. Et he vähän niin kuin jättää sen tekemättä silleen passiivis-aggressiivisesti. Tai sitten jos niin kuin, ysit on vähän semmoisia, että jos yrittää työntää ysiä johonkin suuntaan, mihin ysi ei halua mennä, niin sitten sieltä tulee se hyvin vahva jääräpäisyys, että sitä ysiä ei kyllä saa siitä mitenkään niin kuin liikkumaan. Mutta se, mikä Yseillä on, niin he tekevät tämän yleensä niin, että siitä ei synny konfliktia, että he niin kuin, tekevät tämän kaiken hymyssä suin. Se, mikä Yseillä monesti on myös tosi vaikeaa, on, että koska he tosiaan pyrkii niin kuin pitämään sen tasapainon ja semmoisen harmonian kaikessa niin kuin olemisessa ja myöskin niin kuin kuulee mielellään muiden niin kuin näkökulmat ja sen, että pyrkii menemään sen mukaan, että miten niin kuin muut haluaa, niin sitten semmoinen ysien voi olla välillä ihan tosi vaikea tehdä semmoisia asioita, mitkä olisi heille itselleen oikeasti hyviä. Eli ysit saattaa puuhata ja tehdä ihan tosi paljonkin asioita. He voi olla hyvin aktiivisia ihmisiä, mutta se niin kuin itselle hyvien asioiden, just niiden oikeiden, mikä olisi minulle se oikea asia tehdä juuri tällä hetkellä, niin niiden asioiden tekeminen voi tuntua ylitsepääsemättömän vaikealta Yseille. Ja sitten he yleensä niin kuin, he jättääkin ne tekemättä ja yleensä tekee sitten ehkä muiden niin kuin haluamia asioita tai sitten jotain vähän semmoisia sijaistoimintoja enemmän, että niin kuin, kuitenkin niin kuin, koko ajan on sitä tekemistä, mutta ei sitä, mikä olisi se niin kuin tärkein niin kuin omalle itselleen. Tässä oli tämmöiset hyvin lyhyet
aika pintapuolisetkin kuvaukset näistä kaikista 9 enneagrammipersoonallisuustyypistä. Ää, Se, että mistä sitten tietää, että mikä näistä enneagrammityypeistä minä itse olen, niin tosiaan se ensimmäinen askel, jos lähtee työstämään itseään enneagrammin kautta, niin olisi tunnistaa se oma enneagrammityyppi ja myös vaistomuunnelma. Tulee toinen erillinen video vielä tuosta, että mitä tuo vaistomuunnelma tarkoittaa ja näin poispäin. Mutta näiden asioiden tunnistaminen omassa itsessään, että löytää sen oman enneagrammityypin, niin se on se lähtöpiste. Eli se ei tosiaan ei ole se ää, niin kuin itseisarvo tai se lopullinen niin kuin lopputulos, mihin halutaan päästä, että tiedän mikä on enneagrammityyppi, niin vaan se on se, mistä aloitetaan, koska se antaa meille sitten sen näkyvyyden siihen, että minkälaisia tyypillisiä vaikeuksia, ongelmia, haasteita siellä elämässä voi olla, minkälaisia tapoja, minkälaisia pinttyneitä ajatuksia siellä tyypillisesti on, ja sitten me pystytään lähteä näitä niin kuin työstämään. Se, että mistä sitten, miten sen oman enneagrammityypin sitten voi niin kuin löytää, niin tapoja on monia. Netissä on paljon erilaisia enneagrammitestejä, osa on ilmaisia, osa on maksullisia. Ne on, etenkin ilmaiset testit on usein aika lyhkäisiä ja aika kevyitä. Eli jos niin kun tekee enneagrammitestin, niin kannattaa, kun sieltä saa jonkun tuloksen, niin kannattaa suhtautua siihen semmoisena niin kuin yhtenä mahdollisuutena, että okei, että no mä katson vaikka tätä ensin, että olisiko täällä jotain, mitkä niin kuin osuu muhun, että olisiko tämä se mun tyyppi. Et sen lisäksi kannattaa lukea erilaisia niin kuin kirjallisia kuvauksia tyypeistä. Löytyy sekä netistä materiaalia, että kirjallisuutta on pilvin pimein enneagrammista. Ja kannattaa lukea vähän niin kuin kaikista niistä tyypeistä. Monesti, jos on joku semmoinen niistä kuvauksista, missä niin kuin huomaa itsessään nousevan niin kuin vahvan reaktion, voi olla jopa vähän semmoinen vastustusreaktio, että no, mitä tässä, miksi tässä nyt sanotaan tämmöisiä asioita, niin kannattaa ehkä pysähtyä siihen miettimään, että hetkinen, että osuuko tämä nyt musta johonkin semmoiseen kohtaan, mitä mun kannattaisi tarkastella itsessäni ja sitten niin kuin lukee ehkä tarkemmin sitä kuvausta, että voisiko se olla sitten se oma enneagrammityyppi. On olemassa tämmöisiä tyyppihaastatteluja. Esimerkiksi itse enneagrammi-ohjaajana teen niin kuin tämmöisiä tyypityshaastatteluia. Eli se on 1–1,5 tuntia, missä niin kuin keskustelen ihmisen kanssa, esitän kysymyksiä ja sitten yritetään niin kuin yhdessä vuorovaikutteisesti sen mun haastatteleman ihmisen vastausten perusteella katsotaan, että mikä olisi se todennäköisin enneagrammityyppi. Että mä voin esittää semmoisen hypoteesin siitä, että okei, että sun vastausten perusteella niin olisit tätä tyyppiä. Että tälle tyypille on tyypillistä tämmöiset asiat, että resonoiko tämä, ja sit annan yleensä niin kuin lisämateriaalia myöskin tutustuttavaksi, että hei, et katso vielä ajan kanssa, että löydätkö itsestäsi näitä piirteitä, ja olisiko tämä se niin kuin tyyppi, mikä osuu. Netistä löytyy nauhoitettuna erilaisia tämmöisiä paneelikeskusteluja, eli paneelikeskustelut on yleensä semmoisia, että siinä on niin kuin panelisteina on aina yhden tyypin edustajia, eli on vaikka paneeli, missä on pelkästään ykkösiä. Ja sitten tämä niin kuin paneelin vetäjä kysyy heiltä kysymyksiä ja vähän niin kuin haastattelee heitä, ja sitten nämä panelistit kertoo omista kokemuksistaan. Niin tämmöiset voi olla myöskin ihan niin kuin hyvää materiaalia siihen, jos miettii, että mikä se olisi se mun oma enneagrammityyppi. Se, että kuulee muilta ihmisiltä, jotka edustaa tiettyjä tyyppejä, että miten he kokee niin kuin eri asioita, niin voi saada siitä myös itselleen sitä, että hei, totta, että toi kuulostaa ihan tosi samanlaiselta kuin mikä se mun niin kuin kokemus on, että mäpä lähdenkin perehtyä, että olisiko tämä kyseinen tyyppi se mun tyyppi myöskin. Ja sitten on paljon erilaisia podcasteja ja muita tämmöisiä, missä niin kuin enneagrammin ammattilaiset just vaikka kuvailee tyyppejä ja niin kuin, kertoo, että minkälaiset asiat on kullekin tyypille tyypillisiä, niin voi olla, että sieltä
sieltä saa sit myös niin kuin osviittaa itselleen, että mikä se voisi olla se mun oma enneagrammityyppi. Joka tapauksessa kaikessa itsensä työstämisessä ja etenkin, että jos on hyvin alkuvaiheessa tässä niin kuin enneagrammissa, niin semmoinen tietty rehellisyys itseään kohtaan on aika avainasemassa, koska enneagrammista sieltä tyypeistä löytyy usein semmoisia asioita, mitä me ei välttämättä haluttaisi nähdä itsessämme tai me ei haluttaisi kohdata itsessämme, me ei välttämättä haluttaisi edes työstää niitä itsessämme, niin semmoinen tietty avoimuus ja rehellisyys omaa itseä kohtaan, että jos sieltä nousee joku tämmöinen, niin tavallaan, että olisi avoin silleen, että okei, että päteekö tämä nyt muhun ja miten tämä mun elämässä ilmenee. Me mennään tosi herkästi vaistomaisesti vähän niin kuin puolustuskannalle ja ollaan silleen, että no ei toi pidä paikkaansa ja en tunnista tuosta itseäni ollenkaan. Ja se on meille yleensä sitten semmoinen merkki, että hetkinen, että onkohan näin. Ja miksi joka kerta, kun mä näen jonkun tietyn sanan tai jonkun tietyn aiheen, niin musta nousee semmoinen vahva reaktio, että olisiko tässä nyt kuitenkin jotain. Ja se, että pystyy niin kuin katsomaan itseään rehellisesti ja objektiivisesti ja myöskin niin kuin lempeästi, ei sillä tavalla, että ei pidä niin kuin tuomita itseään, että, silleen, että ai voi ei, mulla on tämmöisiä tapoja. Meillä kaikilla on niin kuin, meidän enneagrammityypistä tulee meille kaikenlaisia juttuja. Ja tarkoitus onkin se, että kun me tullaan niistä tietoisiksi, niin sitten me voidaan työstää niitä. Mutta se vaatii sen, että me ollaan lempeitä ja empaattisia myös niin kuin itseämme kohtaan. Me annetaan itsellemme armoa. Me ollaan usein niin kuin koko elämämme rakennettu tietynlaista, vaikka kuvaa itsestämme, tietynlaisia tapoja, niin ne ei sula pois ihan silleen sormia napsauttamalla. Niin se, että päästään eteenpäin, sitten voi olla silleen, että tuleekin joku pieni takapakki. Näitä tapahtuu aina. Kaikissa prosesseissa, kaikessa muutoksessa tapahtuu sitä heiluriliikettä, sitä aaltoliikettä. Että välillä menee paremmin, välillä menee vähän huonommin. Ja pikkuhiljaa se keskiarvo, se, että mikä se on se ns-normaali tila, niin se niin kuin nousee sinne parempaan suuntaan. Ja myös se, että niin kuin uteliaisuus itseä kohtaan, että mitähän kaikkea minusta löytyy, miten nämä asiat minussa ilmenee, mistä ihmeestä tämmöisetkin ajatuskelat mulle tulee, miksi tämä tilanne aiheutti musta tämmöisen tunteen, mitä tämä tunne tarkoittaa, mitä tämä tunne mulle kertoo, mitä mun kehossa tapahtuvat niin kuin aistinvaraiset aistimukset, mitä ne yrittää mulle kertoa. Niin semmoinen uteliaisuus siihen omaan itseen ja myös siihen omaan prosessiin niin on myös niin kuin äärimmäisen tärkeää ja auttaa myöskin sitten pysymään myös rehellisenä ja nöyränä ja empaattisena myöskin itseään kohtaan.